Joupa se jou. Jos kävis kiilaamassa tuota yhden tukkikuorman ja... Jää. Ei tätä kummoisesti oo tuota ojaa kyllä täytetty tuosta. No. Onhan tätä ajettu. Ajanneet jee. Onko tämä piru ajettu loppuun? Mitenkään tällä näe kamppeita ennen kämppää enää. Tää saatana letku alkaa heti eka töikseen vaihtamaan, kun tuota tehtaalle nosti puomia ylös, niin. Puun päähän otti, onko se kouranletku se taisi olla. Eiköhän nippo vissiin väänty, vaan mikään se, kun se turrutti sitä öljyä. Niin pitää se vaihtaa ekaa töiksi. Eihän täällä enää vehkeitä jäljellekään. Eikö ne mukaan hakkasi sen? Eikö tänne nippu? Tullu likimaankaan niin paljon mitä piti. Kumipäähän nää ajan. Minä ajan näinpäin, miten minä ajan viimeksikin. Mikrofonissa ei sitten ollut. Mulla on virtoja molemmissakaan. Minä ajan näinpäin, miten ajan viimeksikin. Kävin täällä silloin sunnuntain lounaalla kävin täällä silloin. No. Oi perkele, se on tuolla tuo mänty. Kari mänty. On tämä vaihelaatikko. Tämä on kyllä yksi helvetin vitsi tässä autossa. No niin, mennäänpä nyt. Pitäisikö se tässä tuota vaihtaa käännyttimellä sinne? Lähetän mä kahtamaan, minkälaiset tuhot ne tuli. Saattaahan sanoa, että se on tietenkin nippahin pyörähtänyt aaki, mutta työkalu jo siihen tarvii tuota... Työkalu jo siihen tarvii i-allafalle joka tapauksessa. Oi! Mennäänpä tsiikaan. Vai hajousiko se tässä hankatopuu? Kyllähän se mahto saatana vääntää tuon nipa. Jaa no enti. Eikö meni se vissiin mut. Joo, sehän pyörii kuin puolukka pillimehupurukissa. Katsotaan. Joo, se muljua tuo. Nippa, se on enti. Scroot, joo. Scroot, elikkä romu. Voi vittu, ja minä en muistanut hommata lisää näitä kulumanippoja. Nehän mulla oli niinkö agendana jo aikaa sitten. Lähde pitää se vihko alkaa tuohon sängylle nostamaan näköiselle, että sen muistais kirjoittaa tuota. Muistais kirjoittaa, mitä sitä tarvii. Mitä mä tiedän vähän. Tärskyy. Onko ne niin väärällä tasolla nämä avaimet, että niitä ei jaksa pitää? Alanko tappelemaan tuon pannan kanssa?
On mun muuten pikkusen semmonen kylmän kalskia tämä ilman ala. Oikein huokkuu semmoista kylmyyttä. Hyi saata. Mitenhän tuo perkele? Onkohan niitä 90-pisiä nippoja enää yhtään tuossa? Jos niitä on, niin ne on todennäköisesti hallilla siinä. Siitä ei paljon. Ja tää on bioöljyä aina kun letkua vaihdetaan. Nää on hallilla tietysti siinä. Mikä kaniasta otettiin se. Oliko tuossa? 19 oli muistaakseni tämä panta. Pitääkö mennä tuohon hiekkalautan päälle seisoon? No ei nämä pitää mahtaa perkelemään. Joko se tulisi sieltä välistä pois, ettei tarvitse kokonaan irrottaa tuota. Se niin saatana vittumainen laittaa paikalleen tuu. Pultti tuu. Panta. Ei ku vittu mitään, miksi minä... Eihän mulla letkua tarvi vaihtaa, kun... Jos se vaan löytyy se... Lähän sitä on hölö. Jos se vaan löytyy kulmanippa. Vähän se levitää sen vaihtamista. Ei sitä varmaan oo. On täällä joku. Jaa, mutta ei sekään. Tämä on rautaputki. Mikä täällä? Siinä on jiki eikä. Ei niitä oo. Olikohan näissä missä 90 päätä sitten näissä letkussa, vai oliko nämä suoralla päällä? No, olispa 90, kun tarttu kerran jonnekin kiinni. Tää on tuossa. Nuo on tuonne liettimen päälle. Tämä pitäisi olla metri. Joko 2 metriä pitkä. No ei ihan, 194. Elikkä tuo me laitetaan siihen. Porukalla laitetaan. Metsämani aina laittaa porukalla. Ilmaletkuakin on kaiken varalta. Muutama metri. Sattuu joku katastrofi. Kansi kiinni. Ommaiset on tsiikanneet jo. Tuossa se on vielä tuo romupanta tuossa välillä. Lähtisikö siis? Tää nyt tieten. Ja eiköhän minä muuten vaihon näihin. Tähän muuten pitemmän pultin. Anna vaan taskuun tuotteen tarvitse. Ehtiä sit. Pitemmät pultit laitoin silloin tähän. Tähän panta, helpompi saada kiertelemään. Miten sen tämän tästä saa? Tuleeko se tuolta välistä pois, kun vettä? Saatanaanko ne könöttää nämä? Oliko ne kuusiokolon avaintotus? Missä se on se sari? Tuossa. Mikä se on koko? Tuu. Eipä ollutkaan kuin tämä. Mutta mä kyllä periaatteessa joutaa tästä pois, mä ei kyllä on mitään virkaa enää. Reunimmaiset letkut kuitenkaan pysy sen sisässä tuolla. Tai entä sen ookkaan, kun
kaksi näitä taskua jäljellä. Noin. Sitten vielä varmistetaan, että on R-pää, eli PSP. Ne, jotka ei ole letkujen kanssa värkä, niin tämä on R-pää, missä on. Ei ole kumitiivistettä tuolla kaulalla ja sitten se on niinku huulossa tänne ulospäin. Jikissä on semmonen kouru. Sitten on semmonen, onko se rautaputke, mikä tulee, se on vähän eri mallinen. Tämä on vähän pitempi tämä huulos tässä ja siinä on kumi tuota O-rengas tuossa nokassa. Siihen ja... Jaa, mutta se on väärin päin mulla punneilla tämä letku. Sehän pitää panna tänne ensin. Tänne ensin. Ja nyt punnoo tämä, että se tulee oikein. Nousapa ylös. Noin. Tietenkin 2-5 oli tämä. Joo. Mikä muu muka? Onko siinä 2-5 otilla vai otetaanko 2-6? Kaksi kuutonen ehkä vähän parempi voi olla kuin se. On enempi. Tai ei et ole niin tarkka laittattu. Muistaiskohan noita SLPltä käydä huomenna hakemassa? Sitten nyt pyöritetään tämä niinkö oikeaan asentoon. Letku ei saa olla punneillaan koskaan se tuota. Se syöpi niin saatana äkkiä tuota. Rikkisi jos se on punne. Nyt tämä punotaan täältä kiinni. Tukkia ottaa tuosta, ei mulla ne hätää oo sillään tuota tämän letkuvaihan kanssa, mutta en niinkö sen takia, en tässä kiirehi vaan sen takia, että tuota ei opi venymään näiden letkuvaihtojen kanssa. Tahtoo herkästi olla, että se tulee se masennus siitä, kun joutuu letkuun vaihtamaan, niin sitä alkaa vaan kävelemään ympyrä. Ja kun tietää, missä on kaikki vermeet, niin ja suunnilleen kun muistaa mitä on. On letkuja varastossa. Mulla on tähän on nokkaletkuja vaikka kuimmalta, mutta siihen pitää olla irto. Irtonainen tuo kulumanippa. Minä niitä on tehnyt tuon tateetettä nyt tuolla. Ihan sen takia, että ei tarvi olla kahdenlaisia näitä matkassa. Eli 90 päällä ja sitten tuonnehan menee suoralla päällä sitten. Niin ihan sen takia on tuota suoralla päällä otteita, että nyt niitä vaan nyt ei loppuna kulumani vaan. Noin, se oli iso. Katsotaan miten se nyt äijän käyty. Alkaa kuormausta suorittaa. Niin en nämä panna. Pitää panna tuonne letkun kanssa. Saanko
samaa. Ja avaimet puhtaaksi. Aina kun laittaa takaisin. Minne se lenti se toinen osa? No. Silviis. Ja Tolviis. Thank you.
aikainen monsuunikeli on nyt. Eilen illalla oli samanlainen kirkas taivas ja mitä sitä oli lämmin? 10-11. Nyt oli 21 kysynä. Helvetti. Ui. Kääntyiköhän se tässä kamerassa tänne? Ei käännynne. Kohta kääntyy. Nyt kääntyy. Siinä pikkusen troneella lensin tuossa. Pikkusen oli haasteellinen, että minä kuvaan tuota pikitiltä asti, mutta tuota... Ei ne pysynyt linjassa, ei alakunkka. Niin kauhia tuuli. Hyvä, että tuossa... Mitä kuvasin, että pidin tuota... En ihan pujenlatujen korkeavalla pitänyt, vaan kyllä huojuja vaappuja. Kelepasin sille patterikin, ei sen puu. Joo. Tämä kaivaa tuosta tuo kuusitukkipino näköönsä. Mikähän nyt kun vaaka näyttää, mitä sattuu lukee. Tuo ei kyllä pidä paikka. 206 kiloa. Mitä on tapahtunut? Helvetti, monta päivää näyttänyt tuota muutaman sataisen heitolla vai? Diagnostiikka. Ei kyllä katsi ihan. Ihan näyttää niinkö vittää. Onko noista mukaan? Ei ne niin satana kevyitä voi olla, että 200 kiloa taas koran. Häh. No ei näistä painaa osaa kuitenkaan. Vaikka ei. Ei punni hekka. Tai pitäis ainakaan. Heti oli semmonen kourallinen, että jalka nousee yli. Joo, pitää tuossa vielä muistaa kahtoa tuohon tervolangemin purkamassa, kun tuo sturinvaihtokuorma äskettäin. Pikkusen kasteli tuolta, ei tämä näytä ole, 300 kiloa. Niin, pikkusen kasteli tuolta aisan alta. Siellä on liitos kohta, noissa pankosiirtoletkussa, niin sitä välinipaa saamasta, eli siinä niin se on kahdessa osassa se, niin välinipaan juuresta niin turrutti sitä öljyä sieltä, mutta ei sitä ollut tullut sillä, että pisaroita maassa näkyy. No pikkuinen semmonen pikkuinen lammikko siinä oli, tulitikku askin kokoinen ehkä. Minä siellä käytin jo auki se liitokseen, tai auki, pyörätin auki ja pyörätin kiinni. Toinen oli sitten tässä oikealla puolella, niin kääntösylinteri, raataputki, niin se ei luvi niinkään valuuttanut, mutta kostun. Pisti silmään, kun oli niin kiiltävä tuo nosturiteline. Nosturitelineessä tuo nurkka, niin tää oli vuotta turrutta. No. Ei tämä ole sinne päinkättävä vaan. Pitääkö tähän nyt hätää paniikki ilmaus tehdä. En ala vaihtamaan nyt öljyä. Ala tuota suojaa tuosta. Suojaa repimään irti. Käytän tämän vaan väliin kiinni. Ravoitetaan uuden. Tekeekö se mittapainetta? Nyt se on.
Ottaako ne joku letku? Ei. Kyllä se painee sen. Ettei kun mulle hanaa ollut tarpeeksi. Ah. Mutta kai tämä nyt... Ei se mahtaa olla saatana. Ja kyllä niin paskainen öljy. Ei näytä kuin 1300 killaa tuota. Väliin kiinni. Normaalisti se on 1600 kiloa. Eihän mä tämmönen paniikki ilmaus tähän. Nyt. Nyt se näyttää vähän pikkusen eri lukeen. Katsotaanpa pyssyn. No. Tää kun 700, niin pitäis olla. Eipä ollu 450 killaa vaakan mukaan. Onko siitä mennyt anturi? Anturissa nyt viikko. Ootko se? Se voi vielä anturin vika. 646. No. Vissiin lupasi pyhäajalle aika voimakkaita vesisatteita. Saappaat nähdä mitä sieltä tuli. Taivas varjelle mitä sieltä tuli. Annapa sitä numeropuita heti näköiselle, että oli tuske. Tuossa oli kollegan kanssa oltiin tuota Tervolassa yhtä aikaa purkamassa, niin se siitä puhuu. Että. Oli vissiin povailtu. Oi saatana. Povailtu tuota hirmusateita. Sään tietää kalsari viikonloppu. Oo, ei saattaa mitään. Mulla on siinä varmasti touhua, kun huomenna käyn sen paketin hakkeen. Niin, nyt on tosiaan elettää torstaina. Torstaita Jumalan vuoro vuonna 2024. Eli viimeinen yövuoro. Minä tästä tämä kuitukuorma otan ja ajan tuonne rannikolle. Ja siinä on siinä kaaliksissa siinä rannikon, eli sinne missä ajatte sitä jäätieltä, niin sinne samalle ilmansuunnalle. Lähen koe ponnistamaan uuden tuota tien, ne on sorasta näitä mursketta ajanneet sinne kuulemaan. Vastataan vaan nyt tuohon kärryyn. Ei tarvi tuota, oi saata, ristironkkeliin niitä kannella täältä. Ei tuo vaaka ei näytä pitää yöllä kahtoa, jos hyvissä ajoin hallilla. Mikä siinä on? No nyt näkyy tuohon tähän niin laittaa paremmin kuin minä tosiaan siihen pankon alle laitan Nordic Lightin. Näkee johtajakin sanoo, kun minä tahoksit kyllä, että minä tuota herkirikkä tulee paineltu tuota vaakanna. Niin minä tahoksit kyllä vaan työvaloon. No niin, tieteni poikittaa sinnekin. Työvalo sinne vaan, että joo, hän tein rattaita aamulla rupesi kokeilemaan. Mutta on mun piru kirkas valo.
Mä ajattelin, minä olen nyt vaihos. Se oli viime talvena, oli tarkoitus vaihtaa, mutta se... Se oli aina sitten, se rupesi pelaamaan ja... No sitten se kevät oli jo niin pitkällä, että ei tarvinnut enää työvaloja, niin se vaan unohtuu. Unohtuu sitten aina. Jynkkiä tuohon. Täytyy nostaa. Oho. Nostaa ihan yksitellen. Laitahan nuun. Näkee, että on huonoa kuusikkaa ollut. Tuota. Nää mahdotan näitä tyvipätkiä on tää. Yritetty tuota kuusen tukkia, näretukkia savollaan sit tasahaata. Sanotaanko sitä muualla näreittu, kun savollaan sinne ainakin sanoo sitä. Painellaan niitä. No. Tääkö se tuo pannattu? Saavi tuosta nuo kuusi tukit näköiselle, että sillä on tuossa ollut tuolla perälläkin. Perälläkin olisi vielä ollut havukuituja, mutta tuota... 2-3 kuormaa, tai 4 kuormaa ollut, vaan nämä on ainoat tukit, mitkä on niinku piilossa tässä. Minä kaivelen nämä näköiselle tästä. Jos sattuu tätä täyttöpuita jostain löytyy, niin saavi nämä tästä kuitenkin liikenteessä. Keikauttamalla laittaa, niin ne sillä pyörähtää, niin jos loppaavasti olisi kooralla kääntänyt niitä, niin se olisi jäänyt semmoiseksi ihmeen viuhkaksi siihen. Niin. Puut, vaikka ne laittaa vaan takalaijasta tuota loppaavasti ja sitten aukaisee kooren ja kääntää tälle nuin tuolta, kato, niin saapi tuonne taimalta loppaa vasten lyöpi nuo puut ja siitä aukaisee ja samalla kääntää tuonne, niin se liksahtaa siihen vähän niin itseksi. Silloin miten se oli Timo Kopra ohjattu. Sillä on vähän niin ylikovaa, niin se vähän menee niin itseksi. Kun se jos tälleen nostaa sen suoraan vain tuohon, niin se jääpi myös siihen asentoon ja puut, eikä tälleen näin jos laita. Niin ne jäävi joten ihmeellisesti könöttämään tuohon, niin se kun nakkaa, niin niitä ei tarvi isommin tuota. Tarjotaan, riippuu tietenkin minkälainen kourallinen se on, jos se on laijasta suoraan, niin sillä on niin kun nostaa, mutta tuo äskettäinenkin, minkä näytin sen esimerkin, siinä ei ollut puut ihan suorassa. No,
Tuo varmaan minä luulen, että tuo pitää kääntää. Tuosta kun laittaa kääntymään, pitää käännä osemaan pystyyn tuo etureja. Pannaan tyveet taakse. Ja tähän tuli tukkipinon näköön. Näkee nyt vähän paremmin paljon kuin siinä on. Ei siinä oo tuossa, ei siinä maha ihan kahta nippua olla. Eikä ookaan. Minä räknäin, mutta tuolla mäjen päällä on, niin siellä on. Mitä siinä on, puoli nippua ehkä voi olla. Ensi vuoden toukokuussa muuttuu. Minä en tiedä, miten se on suomalaisille sitten. Varmaan se pitää niilläkin tuota se tietokoneella laittaa sovellukset. Se muuttuu mittaussysteemi taas eri lailla. Tälle vähän niin kuin ennakkotieto. Ei mullakaan ole sen tarkempaa tietoa, mutta johtaja se vaan sillä karkeasti sanoo, että mitä siinä tulee muutoksia, niin tulee sillä, että tabletilla tehdään kaikki. Eli mitta-asemalle ei tarvitse enää sisälle mennä, että vaakalle ajetaan, niin ne navutellaan autosta vaan ne tiemot. Ja tehdään se lähetys sieltä, että se jää mittakopissa käänti niin kokonaan pois. No, en tiedä sitten, ketkä tänne ajaa, niin ei kenekään kyselkä sen enempää, kun ei mullakaan ole tieto. Meihin se vaikuttaa sillä, että se on tämä järjestelmä on semmonen kuin VIOL, V-I-O-L. Se on kakkonen nyt. Kakkonen on tällä hetkellä se järjestysnumero siinä, niin tulee se kolmonen, niin siinä on meillä sitten semmonen homma, että me ei saada sekaisin ajaa. Elikkä Viol 2 ohjelman aikana ja Viol 3 aikana hakattuja puita ei saanut kuulemma ajaa. Näin minä käsitin, että ei saanut ajaa niinkö samassa kuormassa. En ymmärrä miksi, mutta näin minä käsitin, että se on. Näin se tulee meillä olemaan se homma. En tiedä mikä siinä on. On niinku ideana. Sehän se leviää sitten. Siinä oli puoli vuotta muistaakseni se siirtymäaikakin. Uuteen järjestelmään sitten. Toukokuussa kun alkaa, niin se on niinku marraskuulle. Minne asti se sitten menee. On kaikki, kun nehän on puukauppojahan. Minä en tiedä, miten ne tekee niitä puukauppoja, mutta se tehdään sillä, että se loppuu se Viol 2 aikainen sopimuskausi. Niin. Se niin loppuu ajetaan. Ja sitten kun ne on se Viol 2 aikaiset puut on ajettu, niin, sitten se siirtyy kokonaan luonnollisesti siihen kolmoseen. No elää menee sinne, minne minä yritin, kun pyörii siinä. Oh, tuossa on vähän... Eihän tuo on laho tuo. Haapa tuossa pitää tuota. Kuusitukki kassa. On nämä näin päin. Kohtaa ehkä vähän parempi tuo. Vielä sillä mahtoi olla yksi tuo. Nyt se tietenkin sorttuu tuo tukkipino, kun minä lyön tuohon, vahingossa lyön tuohon. No, liuutan nyt loppuun. Ei, liuutetaan toiseen suuntaan sitten, kun ei se liukunut sinnekään. No, nyt ne on kummikuinen leukojen sisässä olemassa. Siinäpä ne alkaa olla.
liian lähellä. Nyt se os. No. Kun viestiä kirjoitin samaan. Vapaita paikkoja arvonnassa, että ei muuta kuin tilaa nappia vaan pohjia. Saadaan se arvonta. Arvonta suoritettu. Kun meni sylykin henke. Pippaa, että osuu niitten. Minun on melko kalliita pipoja, kun paljon minä tiedä, on ne tietenkin jos kunnon pipoja homma, niin eihän nyt ilmaisia on nekkään. Pipoja on katsellut tuossa, niin olisiko idea semmoisessa klassikko tupsupipoissa, missä on se taitos on tuossa. Eli se taitellaan ne pipon laite ja sitten ihan perinteinen tuksu. Olisiko semmoselle menekkiä? Vähän semmonen retrohenkinen pipo. Vai pitääkö se olla semmonen myssypipo semmonen, että se vetää leuvaa alle se pipon laita. Semmoisia mitä mulla oli viimeksi, vaan oli kyllä niin huonolaatuisia. Tai en minä tiedä huonolaatuisia, kun minä muita on ollut kakkosia yhdenlaista. Oho, se ei lukkaan tulla takana tuon laita puutu. Menee häppäämään sille kesken. Pipoja, vai eihän nyt tietenkään parikymppiä on pipolla hinta, niin eihän se vielä kalliisi, jos se on vaan hyvä. Se oli tarkoitus semmosia. Olikohan se navy sen väri, mutta ei se musta kuitenkaan. Pipohan ei oikeastaan musta saa olla, koska se on niin kuin tötterin näköinen. Semmonen tumma sininen se taasi olla. Se ei ihan musta ollut ainakaan siinä kuvassa. Se oli Navy nimellä oli siinä niitä tupsuvivoja, mutta minun mielestä se väri ei ollut Navy, se oli ennemmin tumma sininen. Semmonen yötaivaan sininen semmoinen. No niin, sieltä tippu. Oho! Varmaan joku virhe. No, näin tosiaan näyttää.
rötkästä. Pikkusen oho, ei kun paheni vaan kun enkärin ihan sanota oikastaan siihen pikkusen. Taustellaan tälle perisen tuntumalta täytteen, joten niin tuntuu, että nämä kestää täytteen lastata. Ei nämä niin painavia ole 100% tai 97,5% 66 on tämä. Niin. Vaikka nämä tuoreita jättää nosturin pois, jos siinä on liikaa. Eihän sen kummempi opereissa, niin on. Oho. Miten voi minun ohuesta oksesta tarttua kiinni? Näköjään mysti. Noita. On kirkas, on taivaan ranta. Tääkö tuo OK? En ala OK. Tuosta nuo niin saadaan tasalle ja nuo otetaan tuolta ja työnnetään nuo. Oho, tää oli kuiva. Hei, kolokata sitten. Mihin laittaa, minä laitan. Siivotaan vähemmäksi täältä näitä yksittäisiä. Koivun kanta, katsotaan molemmista päästä ihan yhtä pitkälle. Hyvän tuo. Eikä ne Pohjanmaalla sanoa, että nuo vaan, miten ne sanoo. Toi ja... Menikö se niin korkeaksi tuo laite, että niin saat kunnon jynkyn laittaa talovan nokkapuuksi, niin se on... Helpompi se nyt on tehdä tuo laita tuonne, kun se jää tuonne niin taka-alalle, niin tekee sen nyt, niin sen näkee siitä, niin siitä on helppo tänne päästä laitella puita. Että ei ensimmäisenä tuohon keskelle nippua tee kaaheita kerran ja sitten ala laita puita kahtelemaan siihen, että näen mitään. Tuolta nyt se laittaa, niin sehän menee piiloon tuonne. Paitsi että saattaa mennä sitten ylikin tuolle. Oh, hirviä tuu! Okay. Tervala meni nimeltä varmaan tulleen joku kauhea ukkos monsuuni hässäkkä. Aivan oli pikimustat pilivet, vaan ei ne katoa johon, niin sitten siinä. Minä ottaisin ihan normaali, että kun meet saadaan pihalle ja koko matka olet saanut aarikon päästä sen lasettaa menemään. Katsotaan katsella tuota ruskan parahusta. Niin... Oi.
Niin, että kun sahan pihalle käännyt ja sitten alkaa sitten kaatamalla vettä satamaan, että varmaan kastut kokettingit otat pois. Sitten kiipeät nosturin, niin taas aurinko paistaa. Mitä tänne oikein tuli? Mikä tämä oli? Tämä on tarkistettu. Tämä on tarkistettu. Otetaan tuolta nuo pohjapuut. Katsotaan kuin nätisti se sorttuu tuo pino. Kokkellaan ensin, että kuin syvällä ne on ennen kuin... No. Melko syvällä ne on. Ei tohi nykästä. Ne tulee tuohon koko pinoon alas. Tuo pois. Mitenpä tähän mulla pitää saada kyytin tätä puvuttu takaativiisiä? Otetaan mä siitä semmonen kourallinen, että... Kerralla valaamis. Katsotaan minkälainen viuhka jää tonne alle. Hyvin. Miten ne tuolleenkään? Tämä meni kyllä ihan häneekseen tämä kouralli. Hyvin. Hyvin minkä näköinen jää tosta. Tuossa tuo ympärille alakas nosturin kollaa rakentamaan. Ei se hirveetä tarvitse rakentaa, kun ei mun kokku tuota ne junasillat vaan tuossa. Kaaliksin piässä, Sangiksessa. Sangiksessa joka tehtaan rampilla. Niinkäs täällä on melko korkealla. Ja varsin tässä autossa, kun on 5 senttiä lyhyemmät loupat kuin kärryssä. Niin... Kestää olla köröä kirkko. Oho, ei oteta tuommoista tämä nuuri. Tosista sarrottuu tuonne kuoppaan, kun minä toisen etulajista pitää saada tuo päällimmäinen puu tuonne tolopan taakse. Joko se on siinä? Onko ei näin? Nyt se vissiin. Ei ollutkaan. Kolme puuta vain lipaa. No. Saadaan oikein juhlavan näköinen kuorma-aihe, jos ei muuta. No. Miten ne nämä tänne näin pitkälle tuli? Enkä minä niitä on noin laittanut. Otetaan tuolta vähän tuollaisia paksumpia tuohon. Nosturin kolme, mitä se tuo purkkaa tietenkin koko opinoon. Thank you.
mihin kohtaan minä nämä puut. No. Tuo, tämä pitää kääntää toisin päin. Saadaan tämän päälle sitten yksi pönkkäpuu vielä tuohon, niin sittenhän se pystyy rakentamaan vaikka minkälaisen. Tuolla on kuusi on niin pahasti edes, että ei oikein näin. Ei ihan mitään riuhuja siihen, että ne kunnolla. Oi, nyt se menee on. Talopampaa vappa oli. On ne vielä nyt pikku hipistelyt sitten. Noin. Tyveet taaksepäin, niin ne ei ainakaan keikkaa mitkään suuntaan siitä, kun muuten niin tää on. No. Pikkusen jää liian isoksi tuo kolo, mutta no, jääkin. Siitä. On kyllä niinku jossa lämpimissä maissa mereen rannalla on semmonen raikas tuulehenkikää. Ei oo niinku yhtään holotuna. Sieltä pannaan vierekkään kätiin. Silvii siihen isolla leuvalla koukut, joka ei oo ammatikseen ajaja, niin mistä tietää isomman leuvan, niin isompi leuka on se, missä ei oo tuota reikkä tuossa, mikä on tuo. Elikkä se on ulompi leuka. Se on huomattavasti paljon leveämpi kuin tuo sisään menevä leikki. No ei nyt huomaa, mutta jonkun verran kuitenkin se helpottaa paljon koukun nostoa. Ja sitten ne vähän eri lailla puottaa sen koukun, niin otetaan mä nyt pikkuleuvalla tuosta, jos se sattuu tarttu. Eikö tuo koivun pirunutus. Eikö se on tippunut se koukku? Eikö se on tuolla varmaan? No! Mikä se otti kiinni? Miksi se ei tartu siihen koukkuun? Nyt se tarttuu. Koivun pirun vääntää leo. Niin se vähän eri lailla puottaakin tuon koukun. Tää vetuu vähän lähemmästä. Tälleen se puottaa tuolta. Mutta siinä saattaa olla semmonenkin sitten vaara, että jos oikein nopeasti kun tämä tekee, sitten aukaset leuvat, niin se piru hyppää takaisin tuohon toiseen leukaan, niin se saattaa tuota huonolla tuurilla, niin se ampuu yli nivuun sitten tuon kettingin. Tarttuu tuohon leukaan ja käännät nosturia tuonne. Minä olen itse tuolla isolla leuvalla aina nostanut tuota koukkuloiset. No niin, nyt mä tuota. Kyllä se nyt pysyy kuivana tuo. Ei siihen tippunut öljy. Kyllä siitä vaan perää on siinä hommassa, että
Käyttää vaan liitoksen auki ja punaisee kiinni, niin se on. Ja katsotaan mun muuten se käännönputkikin tuolla. Onko se kastellut tänne nyt tuoretta? Tämä hanskat nakataan maahan. Pannaanpa taas taskulamppulonen pää. Ei, siihen nyt ei ole tullut tuoretta yli. Ei oo tullut tuoretta eliä, joo. No niin, minä palaan sitoon. Kävipä pikkuset vanha-aikaiset tuossa. Viimeistä kuormaa keräilin. Otin jarruletkun, valoletkun. Eikö valo johon? Kävelin toiselle puolelle pankosiirtoletkuja ottamaan. Lähdin sitten siitä parkkipaikalta ajamaan tuota. Oli peruutuspistolla puita, niin kävi autokuorma hakkee siitä sitten. Ihmettelin, että niin kuin, miksi se tuli tuo merkki ilmoitus tuohon ajotietokoneeseen, että ajo- ja jarrutusominaisuudet muuttunut. Mutta no mikä, että joku häiriö, onko se joku apsianturi. Vähän kaukana, kun se siitä saattaa ilmoittaa. Ja sitten on myös jos napaa vuottaa, niin se on muistaakseni siitä he ilmoitti kasteliko se sitten tuo apsianturi. No anyway kuitenkin. Mietin konttasimme tässä, mutta no ei näy mitään päällisin puoli. Nostelin puut kyytiin ja perruutin sitten kärryyn kiinni. Tuli jarruletkua laittamaan. Kahtoo asfaltille, mutta mitä helvettiä, että apsijohto on tuolla. Ja pistoke oli paikallaan tuolla auton perässä. Sehän jää mulle apsijohto paikalle. No. Nämä on näet. Niinku putouksessa nostan virheen käden merkiksi. Semmonen. Minä olen tässä jo liitellytkin tämä. Tämä oli aika, tämä on vurtin tämän. Tässä oli, kun minä en alkanut metässä kahtoa, mutta kun ei ole järjestysmielestä missä, vaan täällähän on perkele kuvat. Tai värit on täällä. Ainut, että tämä ruskealle ei ollut oikea väri, siinä oli vihreä johto. Koko vihreä johto merkattu siihen, mutta kaikki muut. Niin. Mulla tässä nyt on, että minä kiristelin nämä loppuun. Ei tarvinnut kahta johtoa, piti kuoria vähän niin kuin lisää auki. Oli langat mennyt niin vähäksi. Tuossa johossa, niin pikkusen kuoraisin lisää johtoja. Ei muuta kuin tökki paikalle. On hyvän tuntunen pistoke tämä vurtti. Tästä ei karkkaan nämä piikit. Missä se on ykkönen? Punainen on ykkönen ja tuolla on ykkönen. Noin. Sinne ääre meni niinkö iskä äiti. Kai tämä näin pellä. No kokki. Nämähän ne on yleensä unohtuva, nyt ei unohtu. On käynyt niinkin. Ne pysyy paikallaan, kun ne nuo jännitteen poistajat sitten tuon myöhemmin. Mennään vielä vähän punnusta. Nyt on se imasi niin kiinni. Kuunnellaan.
tuohon tuota kuu. Eikö se oo niinku oikein? Popeidat rupesi saa. Katsotaanpa syttykö tänne. Tuli ihan sinne kärryn. Joo. Talks for service, MP-öljy rekommenteerataan. Oh, sepä näkyy aamulla, että sytyttääkö se merkki, vaan en ala nyt liikuttaa. Nyt näytöstä, että kytkentä oikein. Aikaa on mennyt. 16:37. Seitsemäntoista minuuttia, kun aloitin. Elikkä tämähän on, joka ei ole näitä purkanut. Näytän. Elikkä ensitöksen tästä jännitteen poistaja irti. Sitten pyöritetään vain tämä. Tämä on siis vurutin. Sitten pyöritetään tämä iso mutteri. Minä olen käyttänyt siihen siirtolekapihtejä. Sillä pyörittelee sen niinku oikealle tolalle. Elikkä niin pitkän käytännössä kuin se menee. Kun se muistaakseni sitten vastaa tämän se laita, niin se, elikkä mihin ne tulee ne johot kiinni se kehä, niin tämä alkaa sitä painamaan, että se pysyy täällä nämä tingit tuolla paikallaan, niin tämä on vaan punnottu. Ei tarvi olla Mehtäkylän momentti, eli kierteeltä yli ja vartti takaisin. Mutta se purree kiinni, että siihen ei jää tuota välystä ja helpompi laittaa tuo jännitteen poistaja paikalle, jos mulla on täällä kaikki tallessa. Elikkä tämä on vain tämmönen muovipalainen, mikä puristaa tuota johtoa. Voi pukata vähän sisäänpäin tuonne, niin sitten. Kun kiristää. Eli täällähän on sitten ihan onko tämä 5 millin tämä mahtaa mutteri olla. No nyt se tippui tuonne. No. Meisselillä se aikasta, niin se ei pyöri siellä, se on tullut. Elikkä siinä on mutterin muotoinen tuo koloon. Minä olen pannut tuohon meisseli, että saa tuota lähtemään se jengalle. Kestää työntää vähän sen mutteria vasten. Nyt katson, pitää siitä lähteä. Jos lähtee. Miksipä se ei lähtee? Anna tuo ennen niin lähtee. Eipä lähtenytkään. No. Perkele on niin pikkunen tuo reikä ja paksu peuto. Nyt se vissi meni. Ei. Miksi se kääntyy se arvo?
No, minne se meni se muu? Mikä tälle joku merkitys? Ei oo mitään merkitystä kummin. No, kokeillaan sitten työntää ulos. Joko se nyt se meni? Ihan tuohon huulille laittaa tuon mutterin. Noin. Taskussa pitäisi olla loput osat. Huoma, pitäisi olla. Tippuuko mulla se yksi mutteri tänne maahan? Minne minä sen laitan? Saattaa se tietysti tuli jossain taskun kulmassa olla. Täällähän ne pyörii, kun on saattu sarun. Tuossa. Katsotaanpa yltääkö se spannee tuohon. Se juuri menee tuohon. Hahlo, että pystyy sormella pitämään. Noin, tämähän meni nyt paremmin. Laitanko minä avaan tämän kohan nyt tuohon. Videolle tämä asia ei kerrallaan onnistunut. Tyhjääpä näitä piilottelemaan. Nyt pikkusen. Se ei paljon messa, niin saatana jääkkä tämä johto. Noin. Seuraavaan kertaan. No. Ei kyllä mennyt perille. Nyt se meni lukko. Nyt se mänti lukko. No hyviä nämä. Nämä. Onko nämä tarkoitettu niinkin johon tietokoneohjelmishomman? Ei sillä tiukkaan pystynyt niin ohuita ne päät noissa meisselleissä. Menneen mutkalle, että noita löysiä pystyy pyörittämään sitten tällä. Tämä on pahimmolle, oli liian leveä tämä. Tämä meisseli tuohon, niin se on vähän hias pyörittää, kun se ottaa siihen reunoihin kiinni. Niitä, johon niitä lukituspultteja, kun pyörittelee. Tällä pyöräyttää vaan tiukan pois sitten nuilla, kun nuissa on päässä vielä se, että se pyörii tuo nokka, niin se pyörii nätisti tuossa kouran silmässä tuo. Meitseli. Semmonen. Ja 3 metrisiä vanhoja on nämä pikkutukit ja ne menee nyt tuota. Sehän kävi ikävästi viikonloppuna. Elikkä se saha, minne näitä on ajettu tuossa Kaaliksissa, niin palo lauantaita vasten yöllä syttyi. Saharakennus palomaan tasalle. Mutta ajetaan kuitenkin nämä, mitkä on vielä meillä mettässä, niin siihen mitataan sisälle. Siitä ne jatkaa sitten sen yhtiön, niin tuota, toiselle sahalle tuon piittäystä lähdetään sisään maahan päin. En tiedä kuka viepi sinne, mutta näin toimitaan nyt. Valitettava tapahtuu. Ja sen jokainen varmaan tulee näkemään, että ne laustiilla tuossa aijaa. Ikkunakin on siihen, vaan en ala nyt tuota pihalla ähertämään. Sitä oli perjantaina tullut. Ei hoksunut kysyä sitä, niin pitää tuota tälle viikolle kahallin päähän. On pirun niin kylmä tuuli, että sormet on jäässä, kun laittoi tuohon.
Ja aamulla on sitten, niin me johtajan kanssa oltiin yhtä aikaa me tässä. Niin, tai minä vähän jälkeen lähdin. Siinä oli mulla on aikaa, niin minä riipukkeeseen vaiho öljyt kokoon. Oli, elikkä me sinne kyllä. Ei tullut kuvattu, oli niin aamulla kohmassa. Ei järki luistanut. No, pitää näyttää sen joskus kun koura on alempana. Joo, niin minähän panin. Mulla on siinä on matkalla, niin puotan tuon Kasparin tehtaalle tuon puolikkaan nipun havuja tuosta. Pistin kunnon välipuut, niin se on helppo kurottajalla ottaa se. Soppii leuka tuonne väliin. Semmonen. Pikkusen jää vaijaksi etunippukärri. Tuo verran jää vaijaksi, mutta pääasia, että se tuli lanssista, tuli nyt. Sinne ei jäänyt enää kuin koivut. Koivut, niin ne löytyy siitä, ne menee piitteon. Meillä on tuolla alhaalla ajureita, jotka niitä ajelee sitten. Ja ollaan me itsekin ajettu joku reissu. Ne asuu siellä suunnalla, niin saavat sitten kotiin kuorta. Semmonen, minä lähden himoon.